Hei taas kaikille! Mä oon Sonia ja me tallilaisessa sarja kyllä jatkuu, mutta ei nyt. Mutta tänään me pelataan tallilla piilosta. Mä oon Milla ja tässä on pelaajat eli Hanna, Emma, tuolla sivumalla on Siiri ja hevosia on hakemassa tällä hetkellä Jemina ja Ella. Nekin on mukana tässä piilosessa. Ja meidän tallilla on siis 3 vai 4 uutta hevosta. Vai olisikohan niitä jopa 5. Niin juu. Ja sit sanotaan nyt, että kaikki sanoo niin kun, että kenellä menee ja mitä. Juu. Mä oon Sandra ja mä menen tuolla Amadeuksella. Mä oon Emma ja mä menen Kaunottarella. Mä oon Hanna ja mä menen tuolla Kiharalla. Mä olen Sara ja mä menen Bobilla. Mä oon Milla ja mä menen Sirialla. Mä oon Sonia ja mä menen Silverillä. Mä oon Epää. Miksi sä pääset aina Silverillä? Siksi. Lopettakaa se kinaaminen nyt. Nyt haetaan ne hevoset. Mä menen nyt hakemaan niitä hevosia. Niin mä oon Jemina. Ja mä pääsen Liljalla. Mä oon Ella. Ja mä pääsen menemään sitten luultavasti Rokilla, mitä mä nyt ymmärsin. Kiva. Mä menen hakemaan. Hello! Ennen kuin mä sain tämän kameran, niin tuolla takana Lia ja Kata. Lia on tämän. Samoin Bob. Se on tuossa edessä. Se on Sepe, eikö vain? Sitten täällä on Adeus, Alex, Myrsky, Kihara, Julias, Pelle, Rocky. Ja sitten oli mun mielestä, nimeä en muista niitten, mutta juu. Siellä oli joku Silver, Kaunotar, Titan, Hilja, Kata. Sitten mennään sisälle. Aivan Marja. Täällä on Prinssi, Queen. Tallissa on Marveille ei ole vielä nimeä kaikille rukkeille, joka on täällä on Korppi, Nalle ja sitten toi Täplä. Sitten on Siru ja Siria. Sitten laitetaan heppoja kuntoon. On siis Ettiä. Ja mä siis oon jollain ponilla tai jollain. Tai sitten mä otan sen Kiharan. Mutta juu, tässä on meidän pelaajat. Ella ja Rocky, Gemina ja Lilia, Sandra ja Amadeus, Emma ja Pelle, Sara ja Bob, Sonia ja Silver, Milla ja Siria. Ei se poistua hevosen selästä ja alueena on pelkästään tallialue. Mitä sitten käy, kun jää kiinni? No sitten ottaa mua etsimään. Eikö me voida pelaa samalla poliisia ja rosvoa? Voitte niinku sitä piilohippaa hevosilla. Joo, nostakaa käsi kaikki, jotka haluaa sitä piilohippaa hevosilla. No suurin osa nyt halus sitä. Niin sitten pelataan sitä. Meillä on siis minuuttia aikaa mennä jonnekin. Niin sitten mä painan jo nyt jonnekin. Menen tänne tallin taakse. Tää tallin takaosa. Tää pihaton takaosa varmaan näkyy. Sitä me tallilaiset tuossa 3. Ja tästä mä voin hyvin kurkkia sitten. Ja mua ei nähdä niin paljon niinku hevosten takaa. Menen tuohon.
Tässä on hyvä kyttäyspaikka, niin jos joku tulee tosta ohi. Niin sit mä näen. Tossa. Ja Bella on tossa sopivasti edessä. Niin sit sieltä ei näe niin. Lähtekää piiloon nyt, niin mä menen tonne maneesiin siksi aikaa. Mä nyt putos sieltä, herra aika. Meidän pitää lähteä. Aina olla tiimi. Aina kautta tiimejä. Vitsi, olisin just kysynyt. Nyt tähän tänne on pikku latoon täällä, missä on ruokia ja tällaisia opinkaa. Vitsi, onko toi Amadeus? Vasta onkaan Amadeus? Ihaa! Mennään näin tallin taakse peltä, niin meitä ei nähdä. Mitä vitsiä sä täällä teet? Mitä vitsiä? No, meidän pitää nyt olla samassa piilossa. Mennään siis tähän maneesiin viereen siis Silverin kanssa. Niin sitten mennään sinne maneesiin sitten, kun toi Hanna tulee sieltä ulos. Kiimasin Sonian kanssa. Sitten me tehdään samaa suunnitelmaa. Mä menen tänne linjan karsinaan, niin sen selässä, niin sitten mua ei tajuta katsoa sieltä. Tässä on ovi rikki, mutta kumminkin täältä ei taju katsoa. Mutta on silti maneesin eessä. Vitsi, toi maneesin on auki. 10. Pyytö. Täältä tullaan. Mitäs täältä suunnasta? Nyt meidän pitää mennä. Este, mitä voisi hyppiä sitten vapaa-ajaksi. Ja näköjään täällä on irtojuoksu iharaa. Se nyt vaan, jos mä tarviin sitä oikein. Ja tuolla näyttäisi olevan ilmeisesti Ella ja Emma. Ja siis Sandra ja Amadeus. Niin mä voisin juosta ne sitten kiinni täältä takapäin. Päädy! Ahaa! Jäiks mä eko? Vielä olisi Sara. Ella, Emma, Sonja, Milla ja mun nimenomaan. Sä olit eka. Kyllä on ihan mikä muu kuin eka. Nyt mä otan Amadeuksen. Mennään katsoa tuolta jostain tästä. Ai moi Siru. Vai ette parempaa piiloa keksinyt? Moi. No en nyt keksinyt näin alkuun. Kun tuli semmonen vähän niinku kiireltiin jankaa. Oliks mä eka? Omat Sandra ja eka. Sä tulit toisena. Nyt pitää mennä. No niin, hop hop hop. Ollaanko me kaikki täällä sitten piilossa? No, se jäi nyt kiinni. Niin. Joo, mä olisin kuullut maneesista ääniä. Ja sit se oli täällä. Seuraavaksi talon taakse, koska se on yli ja piilo. Josta ei kaikki tajua katsoa. Siis te kaikki 3 ootte täällä. Jäätiin kiinni. No mä oon jäänyt ainakin paita. Tää on ainakin jo kiinni. Sitten vielä te 2. Oh. Nyt mennään. Vauhtia. Vauhtia. Hop hop. Mä pienelle helpostikin Amadeus. Noin. Se meni niinku näin omasta mielestä. Mä olisin annut sen 500 €. No ensi kerralla varmaan sitten. Noniin. Este. Ihan helppo. Vitsi. Hei, voidaanko
voittaa hevoset näin? Niinku kahden kesken. Joo. Mä halusinkin silverin. Mä voisin vaihtaa piiloa. Ja etpäs... Ihan sama. En se muutenkaan voittanut. Milla ja Soni? Mitä vitsiä? Toi on Milla. Laukkaa! Amadeus! Miksi sulla on silver? En saanut nostaa hevosten selästä. Mutta Sonia voitti silti. Me vaihdettiin hevoset silleen niin kuin Minä sanon. Sonia on manee. Mitä vitsiä? Sonia, onko sä ollut täällä koko ajan? Millakin oli täällä aika lailla koko ajan. En huomannut teitä. Et. Mut sä oot Sonia voittanut sen 500 €. Joten juu. Yes, hyvä Silvia! Sonia on voittanut siis tämän pelin ja no, Sonia on voittanut siis 500 €. Joo, mä oon voittanut sen 500 €. Ja Milla oli mun tukena, jolloin se saa sitten sitä 50. Mä 50, se saa nyt 100. Ei kannata uskoa kaikkea, mitä Sonia sanoo. Surkea. On myöhässä teidän palkintojen jaosta. Mistä teidän kaikki? No meidän kaikkien häviöstä. Sonia voitti, mä saan siitä 100. Mä 50. Sonia, sä sanoit, että 100. No joo, se näkyy tuossa alussa. Milla? Niin, jos mä voitan, niin sä saat siitä 100. Mälsää. Joo. Mut joo, tää video on niinku tässä. Laittakaa kommenteissa, mitä te haluatte toiveena vaikka. Ei muuta kuin moikka moi! Ja sit tässä pelissä. Mitä? Mitä? Pitää juosta. Laukkaa Siria! Pysähdy lain nimeen.